Heipä hei! Tervetuloa tänne Suomen Pilates-yhdistys ry:n järjestämään yhteen juhlavuoden treeniin. Tämä tuleva treeni on yksi 4 treeniharjoituksesta, joka striimataan näin julkisesti ja kaikki ilmestyy tässä kevään aikana ja on sitten näkyvillä koko loppuvuoden ajan. Mä oon Sampo Iidstam ja ohjaan tänään Pilates-harjoituksen Reformer-laitteella ja Pilates-menetelmäähän kuuluu sekä matto- että laiteharjoittelua. Ja sitten kun pääsee tässä harjoittelussa vähän pidemmälle, niin sitten oivaltaa sen, että miten nämä matto- ja laiteharjoitukset niveltyy kanssa ihan olennaisesti yhteen. Eli Pilates-menetelmä on hyvin kokonaisvaltainen ja siihen kuuluu myös tämä laiteharjoittelu. Reformer-laite on näistä Pilates-laitteista tunnetuin. Mä pikkusen käännän tuolta vielä mun laitettani. Noin, niin ollaan siellä, näkyy koko laite. Eli Reformer-laitteessa mekanismi on sellainen, että täällä on tämmöinen kehikko, jossa on vaunu tai jotkut sanoo kelkaksi, joka kulkee tämmöisillä kiskoilla. Ja sitten vastukset, jousivastukset kiinnitetään tänne päähän. Täällä on yleensä 3 eri vahvusta jousta, kun puhutaan niistä sitten vähän myöhemmin. Ja sitten asettamalla meidän keho eri kohtaan tai eri asentoon tässä laitteella, niin me saadaan sitten hyvin monipuolista treeniä aikaiseksi. Vielä pari sanaa laitteesta, eli täällä on sitten tanko, jota mä tuun tuolle puolelle, niin tankoa nostetaan tai lasketaan. Täällä on yleensä tämmöinen alatanko, ja tässä on eri korkeuksia, että voit nostaa se vähän ylemmäs tai sitten kokonaan alas. Ja laitevalmistajia on useita, mutta tämä perusmekanismi on ihan sama, eli Joseph Pilateksen alun perin rakentaman mallin mukaan. Sitten täällä toisella puolella on hartiatuet, eli tässä usein tehdään harjoitusta selällä niin, että hartiat tukeutuu sinne, mä kutsun niitä hartiatuiksi. Ja sitten täällä on tämmöiset remmit, joilla on sitten yleensä sama paikka kanssa tuossa. Ja siinä se pää. Sitten täällä on toisessa päässä vielä tämmöinen jalkaremmi. Käytetään sitä kanssa tänään sarjassa yhdessä kohtaa. Ja sitten yleensä Reformerin kanssa käytetään myös laatikkoa, boksia, sanotaan Reformer box. Ja se yleensä pidetään sitten tuolla vaunun päällä, eli me päästään sitten sinne vatsamakuulle. Ja vielä yleensä varustukseen kuuluu myös tämmöinen harjoituskeppi. Siinä on Reformerin osat ja sitten mä käännänkin tuolta vähän kameraa. Noin. Eli siellä oli Reformerin osat ja sitten mä nyt saa jotenkin pinkuralla toi. No niin, nyt alkaa onnistua. Joo. Eli laitetaan siitä harjoitusta käyntiin. Mä edustan tämmöistä modernia Pilates-suuntausta, eli kaikki Pilates-harjoittelu perustuu tähän alkuperäiseen Joseph Pilateksen luomaan menetelmään, mutta nykyään sitä myös sovelletaan paljon, eli ei välttämättä tarvitse kaikkea tehdä juuri niin kuin silloin aikoinaan tehtiin, vaan tyypillistä moderneille suuntauksille on se anatominen lähestymistapa, eli mietitään sen anatomisen kehon käytön kautta kaikki mikä liike tehdään. Aloitetaan lämmittely istuen täällä vaunulla, eli mulla on kaikki jouset irti. Ota myös sieltä jos teet harjoituksen, niin ota sieltä sun kaikki jouset pois.
ja sitten työnnä vaunua pikkusen kauemmas sieltä jousen kiinnityksestä ja sitten asetat jalat lattialle, viet tuonne pikkusen polvien eteen ja sieltä lähdetään rakentamaan hyvää kehon kannatusta. Avaa hartiat leveiksi, nosta pää korkealle, mutta samalla mieti, miten sun kankut putoaa alas vaunua vasten. Eli sieltä heti syttyy vastavoimaa, kankut alas, päälaki kohoaa ylös. Kädet voit tukea tuonne polven sivuille ja sitten siitä ala hengittää nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Hengitä sisään, avaa kyljet leveiksi. Hengitä ulos ja tiivistä, sulje kyljet. Sitten ota käsi vähän mukaan, hengitä sisään ja avaa kädet sivuille. Kyljet aukeaa kuin haitarin palkeet. Hengitä ulos. Paina kädet reisiä vasten ja tiivistä vatsanpeitteitä samalla sisään kohti raamia. Hengitä sisään, avaa kyljet, kädet leveiksi. Hengitä ulos ja paina kädet jalkoja vasten. Ja vielä pari kertaa saadaan hengitys kulkemaan. Noin. Vie sitten sun toinen käsi tuonne alaselälle ja nosta sinne alaselkään pientä notkua. Tuo toinen käsi ylävatsalle ja sieltä taas mieti vähän pyöreyttä taaksepäin. Saadaan selkärankaan neutraalit kaaret. Hengitä sitten nenän kautta sisään. Hengitä ulos. Ilmaise häntä koipien väliin. Alavatsa on tiivis kuoppa. Ja sitten pikkusen työnnä pyllyllä kelkaa eteenpäin, niin tunnet kun sun alaselkä vähän pyöristyy. Sitten ojenna alaselkä suoremmaksi ja hengitä samalla sisään. Hengitä ulos. Ilmaise alavatsa kuopalle ja kallista lantio. Alaselkä pyöristyy ja palauta alaselkä neutraaliin. No, toista muutaman kerran. Lonkka-lantioseutu on yksi meidän anatomisista kehon keskustoista ja tässä saat heti lempeällä liikkeellä sinne hyvää tonusta, tukilihaksiin aktivoitumista ja myös tietoisuutta sinne lonkkalantioseutuun. Voit vaihtaa kädet toisinpäin, tee vielä pari kertaa. Paina jalanpohjat lattiaan, saat sieltä vähän tukea. Ja sitten tuo jalat tuolta auki. Puhutaan timanttiasennosta, kannat yhteen, polvet auki. Sitten kädet voit painaa tuonne kelkan reunoille. Työnnä sieltä sivukautta yksi käsi ylös, jätä hartiat alas. Ilmaise vatsa sisään ja taivuta rankaa sinne toisen käden suuntaan. Ojenna ranka pystyyn, vedä käsi alas. Paina sitten toinen käsi, vatsa sisään ja taivuta rankaa ja palauta pystyyn käsi alas. Huolehdi, että sulla on rintakehä suoraan lantion päällä. Hartiat leveällä, pää pystyssä rintakehän päällä. Hengitä ulos, taivuta. Sisään ojenna, käsi alas. Hengitä sisään, käsi ylös. Hengitä ulos, vatsa sisään, taivuta. Hengitä sisään, ojenna pystyyn. Hengitä ulos, käsi alas. Tehdään pari vielä. Eli rangan sivutaivutus. Leveyttä, avonaisuutta hartioissa. Ja käsi alas. Palauta sitten jalat sieltä erilleen. Voit viedä vähän kauemmas kuin äsken. Ja sitten laita sormet tolleen ristiin, kyynärpäät alhaalla. Sitten paina kelkka vähän taaemmas. Vedä pikkusen jalkoja koukkuun. Pyöristä alaselkää, mutta työnnä kädet suoriksi pitkälle eteen. Ja oikein koukistat rintarangan
Voit vähän liikutella siellä, saat tilaa nikamielään. Sitten paina kelkka taakse ja vedä kädet tuonne ylävatsaa kohti. Ja vatsa sisään, pyöristys. Koko ranka koukistuu, ojentuu, hengitä sisään. Hartiat leveällä. Lapaluut leveinä. Pääset paljon muhevampaan koukistukseen ja koko vatsa korsetti hyvin aktiiviseksi. Työnnän pikkusen pyllyllä kelkkaa eteen ja ojenna alaselkä neutraaliin asti, kun tuu takaisin. Noin. Sitten pyöristä selkäkädet eteen. Sitten kun palaat takaisin, niin avaa kädet, paina kädet ylös. Ota sieltä sormet kiinni, pyöristä. Ojenna, vedä kädet sivulta ylös, sormet kiinni, pyöristä. Ojenna, paina kädet leveältä ylös. Hengitä ulos. Hengitä sisään. Hengitä ulos. Vielä kerran. Ja tuo kädet eteen niin, että sulla on kämmenet tolleen päällekkäin. Sitten paina pikkusen pyllyllä kelkkaa taakse, vatsa tiukka. Vedä sieltä toinen käsi taakse, kierrät vartaloa, pidä rintakehän lantion päällä. Paina käsi takaisin eteen, jätä toinen käsi auki. Sitten kierrä toiseen suuntaan ja palauta eteen, jätä toinen käsi taakse. Hengitä sisään, kun kierrät. Ulos, kylkiluista liike. Hengitä sisään, kierrä. Ja takaisin. Vielä pari kertaa. Voit pitää kelkan tässä paikalla. Keskitytään rintakehä, rintaranka. Vielä kerran per puoli. Ja laske kädet alas. Noustaan sitten sieltä. Jotkut sanoo myös tätä kaivoksi. Tullaan kaivosta pois. Vedetään kelkka sitten kiinni. Ja laita sinne vähintään tai 3 jousta kiinni. Mulla on nyt täällä 2 keskivahvaa tai 2 mediumia ja 1 kevyt. Eli usein siellä on jaotellaan jouset 3 vahvuuteen. 1 vahva, 1 medium, 1 kevyt. Mä käytän niitä tässä treenissä. Sitten käy selinmakulle kelkalle. Aseta hartia tukia vasten ja varmista, että olet keskellä kelkkaa. Laske varpaat tankoon. Avaa jalkaterät pikkusen auki. Siellä on V-kirjain. Kimase kannat yhteen. Polvet kääntyy vähän ulos ulkokiertolonkissa. Paina kädet hetkeksi tuonne etureisiin ja huolehdi, että sun ristiluu putoaa painavaksi vaunuun. Ankkuroituu. Tiivistä lantionpohjan alavatsa, vyötärö, alaselkä. Paina sieltä jalat suoriksi. Vapauta kädet. Nostat ne vaan ilmaan. Purista hetkeksi sun pakarat tosi tiukasti yhteen. Sisäreidet yhteen. Ylipäätään hyvin energiset ja palaat kyykkyyn ja aseta kädet reisien päälle taakse. Paina taakse. Energiset jalat, pakarat, vyötärökyljet ja palaat kyykkyyn. Hengitä sisään, paina taakse. Hengitä ulos, palaa kyykkyyn. Jatka siitä niin, että teet liikettä tasaisesti, virtaavasti. Liikkeen virtaus on yksi Pilateksen perusperiaate. Eli kontrolli aina 1. Pidetään vakaana lantio, rintakehä, selkäranka samalla kun jalat luo liikettä. Täytä kyljet ilmalla ja tyhjänä kelkka. Hengitys on loistava työkalu harjoituksissa. Vielä kerran. Noin, tuo sitten kädet vaunun pintaan. Laita polvet yhteen, nilkat yhteen, eli jalat ikään kuin vetoketjulla kiinni. Paina kelkka taakse.
Pidä kannat koholla. Tiukat pakarat. Reidet on vahvasti mukana. Palat kyykkyyn. Hengitä sisään, paina taakse. Ulos, palaa kyykkyyn. Tätä sarjaa sanotaan footworkiksi, eli jalkatyö on sana, mitä usein käytetään suomeksi. Varmista, että lanti on siellä stabiili, se ei keinu mukana. Eli sulla on täällä keskivartalon tukilihaksissa napakka tonus, aktiivisuus, jotta sun lantio pysyy vakaana, kun lonkat polvet koukistuu. Tee kerran vielä. Ja vie kantapäät tangon sivureunoille. Jalat meni loitonnukseen, ulkokiertoon. Tue ristiluu kelkkaan, huolehdi, että lantio on vahva. Paina taas kädet tuonne reisiin. Työnnä jalat suoriksi. Nosta kädet. Pidä hetki. Eli onhan pakarat. Lähentäjät mukaan. Palaa kyykkyyn. Hengitä sisään. Hengitä ulos. Yläselkä pyöreänä, leveänä vaunussa. Hartiat avonaisina. Hyvin energinen. Paina kantapäät tankoon. Ja mennään seuraava. Laita varpaat tankoon, jalat vetoketjulla kiinni, kädet matolle. Paina kelkka taakse. Tiukat pakarat, energiset jalat. Sitten suorin jaloin kannat laskee, tartu varpailla tangosta. Kannat nousee, avaa varpaita vähän auki. Kannat laskee, varpaat tarttuu. Kannat nousee, varpaat auki. Eli tämä on footworkia parhaimmillaan. Foothan tarkoittaa englanniksi jalkaterää, eli sieltä hyvin aktiiviset nilkat, jalkaterät, varpaat. Ja palaat kyykkyyn. Hengitä sisään, paina taakse. Ulos kannat laskee. Sisään kannat nousee. Yhteys keskustaan. Varmista, että säilyy. Sulla on kuoppa alavatsassa. Vyötärökyljet tiukkoina. Alaselässä pieni neutraali kaari ylös. Tee vielä yksi sarja. Sitten, siinä oli esimerkinomaisesti muutama footworkin liike. Jatketaan sitten eteenpäin. Me voidaan tehdä tästä rullauksia. Eli vie jalan pohjat tangon päälle, suuntaa vähän varpaat tuonne eteen. Ja sitten nosta kädet kohti kattoa, hartiat leveä. Paina kelkka sieltä taakse. Varmista, että kantapäät on vähän sieltä tangon reunan alla. Sitten vedä jalat pikkuseen koukkuun. Vedä kyynärpäät mattoon kiinni. Vedä vatsa sisään. Sitten rullaa sieltä pyöreä alas sieltä kelkan kautta. Pakarat nostaa lantion. Vatsa tukee rankaa. Ja työnnä polvet pitkälle yläviistoon. Hengitä täällä sisään. Hengitä ulos. Rulla ranka takas. Ja paina jalat suoriksi, kädet kohti kattoa. Täällä on meidän aktiivinen lähtöasento. Hengitä ulos, käy kyykky puolen väliin. Eli jätä jousiin jäädä. Ja vatsa sisään, rulla. Vahvat pakot. Työnnä polvet tuonne katon ylänurkkaan. Hengitä sisään. Hengitä ulos. Rullaa takas. Paina jalat suoriksi, kädet kohti kattoa. Ja toista muutama. Pidä asento. Tässä voit myös aistia vatsaantelon paineen. Eli kun hengität sisään, niin sinulla tulee painetta vatsaanteloon. Rulla takas. Mennään kerran vielä. Ja käy sieltä kyykkyyn. Ja käydään hetki toisessa asennossa kuin selimakuulla.
Eli jätä vain yksi kevyt jousi kiinni ja käännetään vartalo kokonaan toisinpäin, eli nelinkontin. Tuo polvet vaunun pintaan ja varpailla tartu tuolta vaunun takareunasta. Voit viedä kädet jo tuonne kiskoille niin, että sulla on suurin piirtein lonkat polvien päällä ja hartiat ranteiden päällä. Sitten sieltä pullista yläselkä leveäksi, kannattele pää ja imaset sieltä hännän koipien väliin kissaköyristys. Sieltä oikein pyöristät, levität selän, imet vatsan sisään. Hengitä täällä sisään. Hengitä ulos ja palauta alaselkä suunaksi. Nyt haasta itsesi, että pääsetkö neutraaliin takaisin, eli älä päästä itseäsi romahtamaan paluumatkalla. Olet hyvin aktiivinen koko ajan. Hengitä ulos. Vatsa sisään koukista. Pullista yläselkä leveäksi, leuka rinta. Hengitä sisään. Hengitä ulos ja ojenna takaisin. Hyvä. Saatiin vatsalihaksiin tonus. Sitten siirrä kädet kauemmas kiskoilla. Tehdään semmoinen kuin reverse knee stretch, eli se nimi ei sinänsä sano mitään, mutta siirrä itsesi tuonne käsien yli, pyöräileveä yläselkä ja aktivoi pakarahia. Sieltä lähdet vetää lonkista koukkuun, vedä kelkka sieltä polvilla jalkaterillä eteen ja palauta taakse, mutta pidä vartalo tilassa ihan paikallaan, eli liike tulee lonkkanivelistä. Alaselkä suorana. Jos siellä olisi kahvikuppi, niin se pysyisi siellä läikkymättä. Iso tila korvien hartioiden välissä. Vielä 2. Ja vetä käsillä takaisin. Ja käy takaisin istumaan kelkkaan. Toi on nykyään mun ihan lempiharjoituksia. Saa tosi hyvän yhteistyön. Siellä on rintalihakset, leveät selkälihakset, vatsalihakset, lonkan koukista. Sitten palauta sinne 2 jousta kiinni. Voi olla 2 mediumia esimerkiksi. Voit niillä kokeilla. Anteeksi, sanoin väärin, olin menossa seuraavaan. Eli 1 medium jousi. 1 medium jousi ja sitten mennään sieltä selälle. Otetaan tuolta remmit käsiin ja tuo jalat tuolta tangon kautta. Tiivistä vatsaa, hartiat leveällä ja nosta siitä jalat, vuorotele ilmaan, ilmaiset polvet yhteen, nilkat yhteen. Sitten tuo kyynärpäät koukkuun, älä vielä paina kelkkaa liikkeelle. Hengitä sisään, hengitä ulos ja tehdään ojentajat, eli suorista kyynärpäät, palauta kyynärpäät koukkuun. Paina suoriksi ja vedä koukkuun. Ja nyt sun haaste on pitää selkä leveässä kontaktissa kelkkaan, yhteys vatsakorsettiin, pidä imu alavatsassa, vyötärös kylissä. Eli liike tapahtuu vaan olkanivelissä, kyynärnivelissä. Kaikki muu vakautetaan. Pää lepää rennosti siellä tuella. Sitten nosta kädet suorina ylös. Tee muutama veto suorin käsin. Hengitä sisään, työnnä kädet ylös. Hengitä ulos, vedä kädet alas. Napakkuutta käsi vastassa. Varmista, että et painaisi alaselkää kelkkaan. Ime alavatsaan syvä kuoppa, eli siellä on tuki kyllä päällä. Mutta selkärangassa olisi neutraalit kaaret. Sitten vielä 1, avataan kädet sivuille, hengitä sisään, hengitä ulos ja vedä sieltä kädet vartalon viereen. Paina sivulle takaisin, hengitä sisään.
Vaikka sun kädet liikkuu, pidä ajatukset keskivartalossa. Siellä on koko ajan isometrinen pitävä jännite päällä, kun kädet liikkuu. Ja tuo hetkeksi jalat tangon päälle. Otetaan pikkuhuilin lonkille, polvet yhteen, polvet auki. Ja mennään tuosta vielä vatsan valmistukseen, jalkojen ojennukseen. Eli avaa kädet sivulle, nosta jalat ilmaan, tiivistä vatsa. Hengitä sisään, valmistaudu. Hengitä ulos, paina käsiä vartaloon päin, nyökkää pää, koukista ylävartalo. Ja siellä kun kaikki on tiukkaa vahvaa, niin voit ojentaa jalat ilmaan, pakarat mukaan, etureidet mukaan. Vedä jalat koukkuun, kädet sivulle, laske ylävartalo pää alas. Hengitä ulos. Hengitä sisään. Kaikki sieltä lähtee yhtä aikaa. Paljon tilaa kaulassa, hartioissa. Liuta kylkiluut lonkkaloihin. Vielä. Ja laita sieltä hetkeksi remmit paikoille. Jatketaan kohta vielä selinmakuulla. Kiinnitä sinne sitten ne 2 keskivahvaa jousta. Palataan selälle ja otetaan sieltä hetkeksi varpaat tankoon, jalat yhteen, kädet kelkalla. Paina sieltä jalat suoriksi, purista pakanat yhteen, kierrä reidet auki ja sitten laske oikea kanta tangon alle ja vasen polvi koukkuun. Mieti, että se suora jalka on tosi napakka ja tukeva. Palaa takaisin korkealle, ojenna lonkat polvet. Sitten vasen kanta tangon alle, oikea polvi koukkuun, nosta korkealle. Ja siellä puristaa hetki taas molemmat pakanat yhtä aikaa jännityksessä. Sitten lähtee liike, hengitä ulos, hengitä sisään, hengitä ulos, hengitä sisään. Kädet lepää kelkalla. Paljon tonusta keskivartalossa, tuki päällä koko ajan. Ja käy sieltä kyykkyyn. Otetaan vielä jalat pikkusen erilleen. Yksi jalka ilmaan ja vähän esimerkinomaisesti, miten voi myös yhdellä jalalla tehdä monenlaista liikettä. Eli paina yhdellä jalalla kelkka taakse, vedä koukkupolvea kohti rintaa ja sitten palata kelkka jarrut päälle ja kurota, työnnä suora jalka tangon yli. Paina taakse, vedä takaisin. Jalat tekee vastakkaista liikettä, sanotaan resiprokaaliseksi liikkeeksi, mutta se vaatii paljon täältä lantion asennon hallintaa. Eli huomaatko, että nämä lonkkaluut ei lähde liikkeeseen mukaan, vaan sä pidät sen vahvan tuen päällä vatsakorsetissa, alaselässä, vyötärökyljet. Ja tehdään toi myös toiselle puolelle. Paina kieltä taakse. Vahva suora jalka. Työnnä toinen jalka yli. Palautus. Hengitä ulos. Hengitä sisään. Ja tuo kelkka alas ja laita molemmat jalat taakse. Ota remit sitten käsien kautta. Paina päkiä tankoon, kelkkaa taakse. Sieltä yksi jalka ilmaan ja sujauta jalka remmiin sisään.
Ja kun saat tämän hihnan täältä tiukalle, niin se jalka pitää kelkan ulkona. Sitten ota toinen jalka toiseen remiin ja paina molemmat jalat suoriksi. Purista sieltä pakarat, lähentäjät yhteen. Otetaan kädet ylös. Voit tuoda kämmenet tuonne päällekkäin, hihnan käsien sisäpuolelle. Tue oikein leveä yläselkäkelkka. Nosta jalkoja hieman ja vedä sieltä lonkkia koukkuun, polvia koukkuun, jarrut päällä. Tiivis vatsa. Paina jalat suuriksi, ojenna nilkat ja paina suoria jalkoja alemmas. Eli reisissä koko ajan pieni ulkokierto. Polvet osoittaa koko ajan tuonne viistoon. Hengitä sisään, kun vedät koukun. Hengitä ulos, kun painat suoriksi. Taas todella loistavaa lonkkalantio-treeniä. Ja saadaan sieltä jalka täyteen ojennuksiin. Hyödynnä käsiä. Paina sun kämmeni ja nakakamin vastakkain samalla, kun jalat ojentuu. Huomaatko, tulee myös ylävartalon tonusta, vakautta. Voit vaihtaa kädet välillä toisinpäin. Hengitys virtaa. Vielä kerran paina jalat suoriksi. Ja tuo sieltä kädet vaunun pintaan. Nyt siellä jalat alhaalla paina sivuun, loitonnat lonkista. Ja työnnä sivukautta pikkusen ylemmäs. Tunnet sisäreisissä aktiivisen jarrutuksen. Paina pakaroilla jalat alas ja imase sisäreisillä jalat kiinni. Tuo sieltä polvet, kottuvarpaat yhteen myös. Käännä polvia toisiaan kohti siellä. Sitten taas ulkokierto, loitonnus. Paina pikkusen ylemmäs. Jarruta aktiivisesti. Ja paina alas. Purista yhteen. Polvet kiinni, kottuvarpaat. Ja loitonna. Kohota. Ojenna. Lähennä. Hengitä sisään. Hengitä ulos. Sitten jalat yhdessä. Työnnä suurina kohti kattoa. Pidä pylly vaunussa, ristiluu vaunussa. Nyt tuli vahva jarrutus takaresiin pohkeisiin. Paina sieltä suorat jalat alas. Hengitä sisään. Työnnä ylös. Lonkista taittain. Hengitä ulos. Vedä alas. Tehdään pari ympyrää, kun ne tuntuu hyviltä. Jalat ylös, avaa, sivukautta alas kiinni. Hengitä sisään, avaa, hengitä ulos, paina alas kiinni. Tue ristiluita vaunuun, tue kylkiluita vaunuun. Ja pidä koko ajan yhteys vatsakorsettiin. Vaihda suunta, hengitä sisään, sivukautta ylös, ulos yhdessä alas. Ja tuo sieltä jalat koukkuun. Jatketaan siitä sitten eteenpäin. Laita remi paikoilleen. Nouse kylen kautta istumaan. Ja jätä yksi medium jousi seuraavaan sarjaan kiinni. Mennään sarjaan, jota kutsutaan taaksesouduksi. Me tehdään siitä variaatioita ja sitten kokeillaan pari kertaa se kokonaan koko ykkössoutu. Eli tuo jalat tonne suoriksi ja ihan miellyttävää tonne lonkille polville viedä kantapäät etureunasta yli. Jos ei jalat mahdu sivuttaen siellä edessä, niin voit laittaa sun nilkat ristiin. Ota sieltä sitten remmit käyttöön käsiin, mutta sujautetaan ensin remmit tuonne kyynän varsille. Lyhennetään vähän vipuvartta. Niin saadaan aktiivisemmiksi noin meidän hartiakaarta vakauttavat lihakset. Ota sormet ristiin tuolla edessä. Työnnä kyynärpäät sivulle. Hartiat taakse alas.
Ja sitten käytetään tästä jousta enemmän tukena meidän rullaukseen. Eli käännä häntä koipien väliin, ilmaise alavatsa syvä kuoppa. Ja sitten lähdet rullaamaan niin, että pidät kyynärpäät hartiat kannatuksessa, kun pyöristät alaselkää ja kelkka liikkuu, rullaa takas pystyyn. Ja silloin voit laskea kädet vähän alemmas. Taas työnnä kädet ylemmäs, hartiat taas. Sitten rullaa. Tuo pää mukana taakse, alavatsa kuoppa, ylävatsa nappi. Ja ojenna takaisin, laske kyynärpäät alas. Hengitä ulos. Hengitä sisään. Leveä pyöreä yläselkä. Näissä rullauksissa on aina haaste, että ei lähdetä painua kasaan. Eli tässä on yksi loistava tapa saada se tunne, miten ranka, nikamat avautuu, kun rullaat, ei painu kasaan. Ja kerran vielä. Noin, varmaan löytyi sieltä vatsakorsetti. Otetaan sitten remit, tai otetaan tuolta kauempaa kiinni, eli lyhennetään vähän sieltä jousta. Sitten vedän kyynärpäät koukkuun kylkien viereen, istu suoraan istuinkyyn. Lähde sieltä levittää kyynärpäitä, työnnät yläkautta eteen, pyöristä selkää, anna kelkan liikkua sitten taaksepäin, samalla kun jatkat rangan venytystä eteen. Ja sieltä lähde alhaalta pystyyn, ojenna ranka, avaa hartiat, vedä kyynärpäät koukkuun. Ja työnnä kädet sivukautta, saat kylkiin tilaa, pituutta, pyöristä yläselkä ja taita logistaa eteen. Ja hengitä sisään. Hengitä ulos. Oikein hierotaan sieltä selkärankaa. Mennään kyynärpäät sieltä sivukautta. Muista ojentaa alaselkä napakasti, kun tuut pystyyn. Kerro vielä. Noin, otetaan tästä vielä yksi. Eli avaa kyynärpäitä hieman sivulle. Vedä kyynärpäät hartioiden taakse. Anna hartioiden nousta. Ja sitten työnnä pyllyllä kelkkaa eteen. Ja siellä pyöristät yläselkää. Ei tarvitse kelka liikkua pidemmän. Ojenna takaisin ja suorista kädet eteen. Vedä kädet koukkuun. Vartalon taakse. Nosta hartiat, pyörätä eteen. Pylly työntää kelkan eteen. Ja sitten koukista ylävartalosta. Ojenna takaisin ja suoristaa kädet. Hengitä ulos. Sisään. Nämä on kaikki meidän ekaa soutua valmistavia harjoituksia. Vielä kerran. Tässä asennossa hartioiden pitääkin nousta korviin päin. Hyvä. Ota sieltä sitten remit käsiin. Sitten lähdetään makustelemaan sitä meidän ekaa soutua. Eli suorista kädet eteen, sun hihnat on löysällä, istut suoraan istuinkyyn. Sieltä tuo sormet kohti rintaa, kelkka lähti liikkeelle. Ja sitten kun sulla on jousen tuki, niin vedä vatsa sisään ja rullaa pyöreäksi taakse. Sieltä hengitä sisään, paina kädet sivulle, avaa. Sitten vedä käsiä taaksepäin ja taita lonkista yli eteen, kädet suorina takana. Sitten työnnä kädet sivukautta, kohota eteen, koukista rankaa enemmän ja ojenna ranka takaisin, pyörätä kädet takaisin. Ja hengitä ulos, rullaa. Hengitä sisään, avaa kädet, pidä asento. Hengitä ulos, alavetää käsi. Sitten taitto yli selkäseikaarella ja sisään nosta. Työnnä hartiat korviin ja ojenna takaisin pystyyn. Mennään vielä pari. Hengitä ulos.
Hengitä sisään. Hengitä ulos. Hengitä sisään. Hengitä ulos. Hengitä sisään. Vielä kerran. Hengitä ulos. Hengitä sisään. Ulos. Sisään. Ulos. Ja sisään. No, näillähän saa kyllä kovasti lämpöä kanssa-aikaiseksi. Siellä on paljon isoja lihasryhmiä työssä. Sykekin nousee, mutta meidän tavoite on, että se ei koskaan nousisi liian korkeaksi, että se ei sitten ala häiritä sitä meidän keskittymistä ja kontrollia. Sitten vaihdetaan asento, kohta mennään kädet työntösuuntaan, oli pitkä vetosarja. Laita sinne kaksi mediumia tai yksi medium, yksi kevyt. Käydään sitten kelkalle polville. Tuo jalan pohja tuonne tukia vasten. Käännä varpaat alle. Ja peruuta vartaloa. Pullista lavat leveäksi ja koukista ranka siellä. Häntä koipien väliin. Kuoppaa vatsa, nappi ylävatsa. Sieltä lähtee lonkista ojennus, eli paina kelkkaa liikkeelle. Syttyhän pakarat mukaan. Pidä vatsan tuki. Sitten jatka lonkien ojennusta. Ota ranka mukaan. Alhaalta alkaa ojennus. Hartiat leviää, pää kohoaa. Ja siinä pidä hetkiä sekaan, että sulla on kaikki tosi vahva napakka linjaus kunnossa. Sitten lähdet takaisinpäin. Tuo ylävatsasta nappia taakse. Kuoppa alavatsa. Työnnä polvet eteen. Peruta hieman ja koukista ranka taas ja takana täysin. Lähde lonkista. Pakarat töihin. Vatsa tiukkana ojentuu. Ranka aukeaa, hartiat leviää, pää kohoaa. Ja sieltä tuo ylävatsaa taakse ja lähde palauttaa kelkkaa koko selkä pyöreäksi ja lonkat koukkuun. Ja hengitä sisään kun ojennat. Hengitä ulos ja koukista. Hengitä sisään, ojenna lonkat, ojenna ranka. Hengitä ulos, koukista ranka, koukista lonkat. Ja vieläpä. Tämä on valmistava liike parinkin harjoitukseen. Eli meillä on sen nimisiä harjoituksia kuin knee stretches ja long stretch. Tämä valmistaa niitä molempia. Kerran vielä paina kelkka taakse. Sitten pidä asento ja lähdetään suorin käsin. Paina kelkkaa pidemmälle. Nyt olkanivelistä liike. Vedä takaisin ja nosta rintaa tangon päälle. Paina taakse, hengitä sisään. Vedä takaisin, hengitä ulos. Kaikki vahvaa napakka. Tämä on sitten se long stretch prep. Eli valmistava liike, tehdä vielä polvet vaunussa. Vielä kerran. Ja pyöristä selkä, tuo kelkka eteen. Ja tuu sieltä käsien varasta pois. Voit pikkusen pyöritellä hartioita, vähän ravistella käsiä siellä. Vaihdetaan siitä sitten taas tuonne laatikkosarjaan. Eli ota sieltä laatikko, laita pitkittäin vaunun päälle ja laske tuolta tanko alas, niin se ei ole sitten vielä. Laita yksi medium-jousi tai kevyt jousi. Sä aina kun teet harjoitusta, niin huomaat, että kaiken pitäisi kuitenkin sujua. Kaikkien liikkeiden pitäisi sujua, että se jousi toisaalta tukee, mutta se ei saa olla liian vahva, että liike menee puskemiseksi. Eli mä otin yhden remmin, sujautin sen tänne ulompaan jalkaan. Sitten paina pikkusen kelkkaa eteenpäin. Tue kädet laatikon etureunalle. Tuo sitten toinen polvi
laatikon takareunalle ja se ei tarvitse olla ihan keskellä, vie sitä vähän tuonne sivuun. Ja sitten haet sieltä 3 pisteen tuen, eli kädet ja se taantipolvi. Sitten siitä nostat toinen jalka ilmaan ja tuo jalka eteen, koukistat lonkkaa ja painat sieltä jalan suoraksi taakse, ojennat lonkka. Ja suora vahva jalka tuo eteen, hengitä ulos, paina taakse, jarruta eteen, hengitä sisään. Yhden jalan ojennus, aivan loistava harjoitus siellä reformerilla. Me ei päästä tämmöisiä matolla tekemään elinkotiin. Saadaan täysi liikerata tuonne lonkkaan. Yläselkä suora, yläselkä pyöreä leveä, vahva lapatuki. Tee vielä kerran sillä puolella. Sitten tuo jalka lattialle ja tuo ensin kelkka kokonaan pysähdyksiin ja ota sitten remmi pois jalasta. Mennään toiselle puolelle sama. Laita sieltä remmi jalkaan. Vie kelkkaa liikkeelle. Tue kädet laatikon etureunaan. Sitten polvi sinne laatikon takareunalle. Rakenna 3 pisteen tuki. Leveällä hartiat pää kannat. Ja irrota suora jalka lattiasta ja vedä taakse. Takas, hengitä sisään, kun koukistat lonkan. Hengitä ulos, kun ojennat. Lonkkaluut yritä pitää linjassa sivusuunnassa, ettei lonkat lähtisi tilttaamaan tai kiertymään. Kerran vielä. Noin, jalka lattialle ja sitten kelkkaa takaisin. Aina keskitytään harjoitukseen. Aina rakennetaan sinne vahva, vakaa lähtöasento ja sitten lähdetään luomaan liikettä. Sitten tehdään siellä vatsallaan seuraava. Nyt laita kevyt jousi sinne. Se on varmasti ihan riittää seuraavassa. Tuut sitten laatikolle vatsalle. Rinnat vähän sieltä laatikon yli. Jalat takana pikkusen erillään. Suorista jalat, napakat jalat, pakarat päälle, vyötärökyljet tiiviiksi. Otetaan aluksi kädet tuonne kiskojen päälle tai reunojen päälle, millä nimellä haluat kutsua. Käännä vähän kyynärpäitä ulos ja kaukaa laske pää alemmas. Koukistat rintanaa. Hengitä sisään. Hengitä ulos. Kohota päätä hieman. Paina kädet kiskoille ja vedä aluksi sitä kautta kelkka liikkeelle. Ja mieti, miten ylävatsaan nousi nappi. Eli älä päästä yläselkää notkolle. Ja palauta kädet suoriksi. Ja koukista. Hengitä sisään. Ulos, nosta pää, paina kädet kiskoille ja vedä. Sun kädet voi myös levittää niitä kiskoja tuon vedon aikana. Kuurota jalat pitkiksi taakse vastakkaiseen suuntaan. Niska vapaana, kannateltuna. Ja vielä kerran yksi veto sieltä. Ja sitten tehdään 2 liikettä kädet remmeissä. Eli suojata noista isoista lenksuista läpi ja ota sitten vähän tuolta kauempaa käsillä hinnasta kiinni. Sitten neutraali rampa. Vedä kyynärpäät kylkien viereen, leveällä hartiat ja paina pari kertaa ojentajia siellä. Suorista, koukista, kaikki muu vakaata, tiivistä. Sitten suorista kädet eteen, koukista rintaranka. Sitten kohota päätä hieman,
vatsa tukee. Vedä tuota leveän kautta käsiä vartalon viereen, lentokone. Ja leveän kautta työnnä takas ja loukista alas. Hengitä ulos. Hengitä sisään. Aluksi hyvä tehdä uloshengityksen. Saat silloin vatsan tuen ylläpidettyä. Sitten jatkotasolla tämä hengitys tehdään toisinpäin. Voit pikkusen nostaa sieltä ääriasennossa. Vedä lavat yhteen alas. Silloin voit työntää rintalastaa päätä vähän ylemmäs. Ja siinä oli esimerkki lentokone liikkeestä. Tullaan sieltä sitten pois laatikon päältä ja vaihdetaan sitten tuonne Shortbox-sarjaan. Eli tässä on sitten liikesarja, joka muistuttaa ehkä eniten noita mattoliikkeitä. Niin otetaan sieltä kelkka sopiva etäisyys tangosta. Kiinnitä kaikki jouset, koska tässä harjoituksessa kelkka ei liiku. Ota jalkaremmi. No, tässä. Ota jalkaremmi. Ja sitten, mulla on tommonen jatkolemme, mä käytän sitä. Mä laitan sen tuohon päälle. Sitten ota keppi mukaan jo lähelle. Ekas liikkeessä ei vielä käytetä keppiä, mutta se tulee kohta mukaan. Pidä se tuolla lähistöllä. Sitten sujata jalat remmiin sisään. Istu laatikolla tuonne etureunan puolelle. Polvet yhteen, nilkat yhteen ja laske vielä jalkaterät alas. Eli aina kun sä oot täällä pystyssä, niin sä et tarvii remmiä, niin silloin kannattaa rentouttaa ne säären etulihakset. Ota sitten kädet tolleen kiinni, tehdään ensin round back. Eli lähdetään neutraalista, leveällä hartiat. Ilmaisen vyötärökyljet tiiviiksi. Sitten alan rullata. Pyöristä alasjälkä taakse. Sitten matkalla nosta jalkaterät. Remmi ottaa sut vastaan, tukevoittaa. Voit rullata pidemmälle. Pyöre, pyöre, pyöre. Skuupaa vatsa. Sitten nosta kädet. Lähde lonkista kallistaan eteen. Pidä pyörän selän muoto. Laske kädet. Ja sitten ojenna takas. Kuvittele, että painat selän seinään kiinni sieltä takaa. Ja hengitä ulos, rullaa. Hengitä sisään, paina kädet ylös. Hengitä ulos kallista. Hengitä sisään, ojenna takas. Pystyy. Tehdään pari kertaa. Kuinka syvän kuopan saat pidettyä alavatsassa. Ja täällä vapauta remmimäki välillä, unohda se. Vielä kerran. Noin. Siinä oli round back harjoitus. Otetaan keppi sitten käyttöön ja käytetään keppiä tuossa straight back, eli se on sitten lamppuna mennään lonkista taakse. Käsillä kepistä leveältä ote, istu istuinkynnyille, paina kädet ylös, jätä hartiat alas, niska vapaa. Sitten lähdet kallistaa, taitat lonkista suora selkä. Nosta jalkaterät, remmi ottaa sut vastaan. Ja sitten kun sulla on hyvä linjaustuki, niin voit haastaa itseäsi, kallistat lonkista pidemmän. Tuu sieltä lonkista takas pystyyn ja laske jalkaterät, laske kädet. Hengitä sisään, valmistaudu, kädet ylös. Hengitä ulos, tuki päälle, kallista, noja. Hengitä täällä sisään. Hengitä ulos, kallista takas ja laske jalkaterät kädet. Huomioi, että sun ei tarvitse nojata kauhean pitkälle taakse. Se on ihan sopivan haastava
pieni kallistus, koska nyt varmistaa, että sulla yhteys säilyy vatsakorsettiin ja alaselkä on yhä suora. Mennään vielä kerran. Ja tuo sieltä keppi alas. Sitten, ennen kuin mennään puuharjoitus, niin jos sulla yltää jalat pienen lattialle, jos ei, niin voit pitää ne siellä jossain kelkan päällä. Paina kädet vaakaan, twistataan pari kiertoa tuonne rankkaan. Hengitä sisään, hengitä ulos, kierrä kylkiluista ja pulssaa 3 kertaa, mene vähän pidemmälle. Sisään palaa keskelle, ulos. Hartiat takana alhaalla. Napakat energiset käsivarret. Vielä kerran. Ja kädet alas. Sitten puuharjoitus. Laitetaan siellä yksi jalka remmiin. Voit tulla istumaan vähän tänne toiselle reunalle niin, että sun remijalka on keskellä remmi. Sitten lähdet sieltä vatsa sisään, rullaat, ota remmistä napakka ote. Sitten ota toinen jalka ilmaan. Sisämpi käsi polvitaipeesta, ulompi käsi sisään. Sitten katsoit, että lysähtänyt, sulla on kannatus. Ojenna polvi 3 kertaa. Suorista polvi, koukista polvi. Jätä jalka suoraksi. Ota sääreen takaa kiinni. Kaikki tiukkaa napakkaa. Sitten rullataan pyöristä alaselästä. Suorista remijalka. Voit ojentaa sen kunnolla. Kävele käsillä tuonne reiden taakse asti. Sieltä lähdetään takaisin. Vedä remijalka koukkuun ja jalkakoukkuun takaisin. Ja lisätään tuohon sitten vähän rytmiä hengitystä. Okei, eli rakenna asento. Hengitä sisään. 3 kertaa hengitä ulos, ojenna polvi. Sisään, koukista polvi. Sisään molemmat kädet sääreen. Ulos rullaa. Pidä hengitä sisään. Ulos kävele takas. Sisään pysyy. Ulos rullaa. Sisään pysyy. Ulos kävele takas. Sisään pysyy. Vielä 3. Ja polvikoukkuun. Vaihdamme toisinpäin jalan. Mennään suoraan, kokeillaan, menisikö se koreografia heti toisella puolella. Näin. Okei, eli 3 jalan ojennus. Toinenkin käsi sääreen. Hengitä ulos, vatsa sisään rullaa. Tue alaselkälaatikon takareunaa. Hengitä sisään. Ulos. Hengitä sisään. Ulos. Ja laske jalka alas. Ja siinä oli Short Box Series jalkaremmin kanssa. Otetaan sieltä remi sitten sieltä. Ja katsotaan, mitä mä olin laittanut. Joo, tehdään vielä tässä laatikolla näin päin. Yleensä elefantti tehdään, että jalat tulee tukia vasten, mutta modifioidaan pikkusen. Voit jättää tangon tuonne melko alas ja sitten laita sinne 2 keskivahvaa jousta tai 1 medium, 1 kevyt. Ja sitten me saadaan jalat tuettua nyt tuota laatikkoa vasten. Tuo kädet tangolle, jalat laatikolle, jalat pikkusen erillään.
Ja köyristä selkä kuin kissa. Peruta pikkusen niin, että sulla on hartiat ranteiden takana. Sitten vatsa sisään. Paina jalanpohjan kelkkaan ja lonkista alat ojentaa. Pieni ojennus ja palautus. Mulla on jäänyt vähän liikaa jousta, kevennä. Eli köyristä selkä. Hengitä sisään, paina suori jaloin lonkkiin, pieni ojennus ja takaisin. Vielä muutama. Pyöreä selkä. Noin, nyt tullaan hetkeksi istumaan laatikon päälle. Tehdään vielä tuosta toinen versio, eli straight back suoralla selällä elefantti. Tuo kädet takaisin tankoon. Nosta kantapään laatikkoa vasten. Paina jalat suoriksi. Ja sitten voit työntää kelkkaa pikkusen taakse. Sitten suoristat alaselkää, mutta pidä nappi ylävatsassa. Ja sitten sieltä saat pikkusen pidemmälle laatikkoon. Hengitä sisään, ulos. Eli alaselkä suorana. Nappi ylävatsassa. Piät pois korvista. Vielä kerran. Ja tullaan sieltä pää pystyyn. Sitten otetaan vähän iisimpää seuraavaksi. Siirrä laatikko tonne vaunun tangonpuoleiselle reunalle ja jätä vaunua vähän näkyviin tää laatikko etupuolella. Nosta tanko tonne vähän ylemmäs kuin äsken. Ja yksi keskivahva jousi kiinni. Mennään siitä sitten istumaan sivuttain laatikolle. Eli laitetaan jalat täältä merenneitoasentoon. Mä itse tykkään tehdä merenneidot mieluummin täällä laatikon päällä kuin istuen kelkalla. Tulee aika ahdas tila tonne ulopaan lonkkaan silloin. Paino tasaisesti molemmille kankuille. Avaa kädet tonne viistoon, hartiat leveällä. Kokoa sieltä lantion pohjaa vyötärökylkiä aktiivisiksi. Sitten paina täältä toinen käsi ylös. Sitten pään kautta taivuta rankaa. Alempi käsi tankoa vasten. Ja sitten jatka taivutusta ja työnnä samalla kelkkaa mukaan. Nyt tässä tosi tarkkana. Älä työnnä pyllyllä kelkkaa pidemmälle, vaan ajattele koko ajan, että sä haluat pitää kelkan lähellä tuolla tankoon. Sitten palauta takaisin rangan kautta, ojennus, paida kädet toisinpäin ja taivuta. Hengitä sisään, ojenna, vaihda kädet. Hengitä ulos, taivuta. Kelkka mukaan. Hengitä sisään, ojenna takas. Paida kädet, hengitä ulos, taivuta. Seinä edessä, seinä takana. Eli kaikki liike tapahtuu frontaalitasolla sivusuuntaisesti. Kerran vielä tällä puolella. Ja mennään toiseen suuntaan sama. Pitää aina tasata. Sieltä paina toinen käsi ylös, hengitä sisään. Hengitä ulos, tiivis vatsa, taivuta ja paina kelkkaa mukaan. Hengitä sisään, ojenna takas, vaihda kädet. Ulos, taivuta. Sisään ojenna, vaihda kädet. Ulos, taivuta.
Ja käsi alas. Näin. Laita sitten laatikko pois kelkalta. Meidän striimi on kestänyt hieman yli tunnin, mutta otetaan sinne vielä yksi liike tähän loppuun. Eli reiden venytys, front split sanotaan myös. Voit tuoda sieltä kelkaa vähän lähemmäs ja laita sinne yksi medium, yksi kevyt jousi. Käy vielä sinne kelkan päälle niin, että tuo toisen jalan tuonne eteen. Siellä on yleensä kaikissa malleissa tuommoinen lauta tuolla edessä. Tue kädet tankoon, kallista vähän vartaloa eteen, mutta tuo pylly hieman taakse, niin että se on taampi lonkaus siellä suoraan polven päällä. Sitten alat painaa kelkkaa liikkeelle, pakara töihin, vatsa tiukkana ja sitten työnnä myös etumaista jalkaa suoremmaksi. Niin silloin taimaisessa lonkassa etureidissä venytys ja etumaisen jalan takaketjussa venytys. Palauta etumainen jalka koukkuun ja sitten taimainen lonkka koukkuun. Ja paina ensin taaempi jalka, ojenna. Sitten suorista etumainen jalka. Palauta etumainen koukkuun, palauta taaempi lonkka koukkuun. Hengitä ulos kun aloitat. Hengitä sisään, vie ääriasentoon. Ulos, palauta sisään kokonaan. Vielä. Ja toiselle puolelle sama homma. Paina sieltä ensin taempi lonkka ojennukseen, tuki päälle keskivartalossa ja sitten paina etumainen jalka mukaan suoraksi. Aloita etumainen polvi koukkuun, sitten taimainen lonkka koukkuun. Hengitä ulos, aloita. Sisään vie pidemmälle. Ulos, palauta. Sisään, palauta kokonaan. Vielä kerran. Ja tuu sieltä asennosta pois. Ihan lopuksi lasketaanko vielä yksi pykälä alemmas. Ja jotta tulisi vielä se yksi rangan suunta, mitä en ole vielä isommin tehnyt, niin esimerkiksi joutsen ojennus tähän loppuun. Eli käy sinne vatsalle, laatikolle, aseta kädet tangon päälle, niin että sulla on katse jopa vähän tangon yli. Ojenna jalat napakoiksi suoriksi, paina kelkka taakse, laske vähän päätä. Sieltä pään kohotus, tue kädet tankoon, vedä lavat takataskuun, imuta alavatsa, ylävatsa ja sieltä lähdet tangon tukea vasten, kohottaa ylävartaloa, taivutat rangan kaunille kaarelle. Ja paina takaisin, kaukaa pää laskee, kelkka liikkuu vähän pidemmälle. Pään kohotus, vedä lavat takataskuun, tiivistä kaikkea, tue kädet tankoon kun nostat, taivutat. Ja työnnä takaisin. Vielä kerran. Ja tuo sieltä kelkka alas. Ja nouse sieltä laatikon päältä pois. Näin. Kiitoksia paljon, kun olit siellä seuraamassa tätä striimiä. Toivottavasti sait tästä vähän käsitystä Pilates-laiteharjoittelusta Reformer-laitteella. Siellä on sitten myös niitä muitakin sen nimisiä kuin Cadillac, Wunderchair ja Barrels, eli semmoisia tynnyrin näköisiä laitteita. Mutta tämä repertuaari, Pilates-repertuaari muodostaa yhden kokonaisuuden ja siellä sitten tiettyjä harjoituksia on erityisen hyvä tehdä tietyillä laitteilla.
jotta saadaan sitten kehon eri osat vahvistumaan ja pelaamaan hyvin yhteen. Oikein hyvää tätä vuotta ja onneksi olkoon meidän Suomen Pilates-yhdistys tänä vuonna täyttää 20. Kiitos, hei!